Enää. Tosta tuon. Joo. Tää on pullansyöntivideo. SD-tasosta pullansyöntivideo. Sama kuin takka tuli vietä, niin sitten voi katsoa kotona, juoda kahvia, että olisi niin seurassa. Virtuaalinen pullakaveri. Tai huomenna töissä sitten. Paljonko siinä on niitä nauhoitusminuutteja? 7 tulee. Koska se on valmis. Kasetti oli väärin. Mutta siinä luki 1-2 minuuttia. Tiedätkö teille se, eikö se ollut mukana siinä kuvauksessa silloin niitä seminaareja nauhoittiin? Joo. Niin. Minkälainen kamera se oli? Lisäksi niinku suoraan striimattu koneen kovalevyllä? Joo. Oliko se tommoinen? On vähän isompi. Miten me tee kai johonkin jonkun piuhan saskiin?